Miksi Tuusula lähellä on jokella? En mä en. Vittu sä kuvaat mua. Kerro missä se Jokela on. Eiks Jokela on vittu päällä? Mitä se? Se on mitään roikkuraa. Joo, siit meet sille uutta myllyä. Noi. Onko raskasta? On. Onko? Onhan se oikein kiva. No. Tultiin pojitten kanssa syömään Turkuun sen. Testataan. Oli. No, aika pippuri, sanotaanko näin. Onko hyvä? Tosi pippurinen. No niin, alappa vedessä. Seuraa ruuhun. Mä fiilaan pippuri. Mä elän pippuri. Nähdään ihan just. Joo, jätkä. Mä olin menossa verkkokauppaa hakemaan katsojalle iPhone 13 Pro. Näin, katsokaa video loppuun. Ei oo päällä. Ei oo päällä. Ei oo. Kuva kuvaa. Ja kuvaa. Ylöspäin lähtää iPhone 13 Pro katsojalle. Katso kaikki on loppuun. Ei tässä kuulu mitään nää ramppaa, nää hissit. Hissi! Niin. Hei vittu, hissi tuli. Missä tekemään hissi? Olen tosiaan verkkokaupassa Helsingissä. Näet niitteen vähän kuvaa ja pitää antaa, että tossa peilin vittu. Let's go. Toinen äänisuunta. Vahinko. On. Toivottavasti iPhoneita löytyy täältä. Löytyy. Mistä pöytä semmoinen? Mikäs me otetaan? iPhone 13 Pro. Mä mitä täällä olisi? En tossa on. Ei siinä, että mä oon 12. Eikä ole. Tässä on. 13 Pro. Niin. Ei se oo 13. Ei tiedä, ei ookaan, joo. Niin. Ei oo, kato kun tässä on kans. Joo. Tulee lähtee katsojalle mukaan, revitämme tää tästä vai? Näin. Joo, otetaan tasku. No niin, lähdetään. Mistä me saadaan? Oi saatana, alhaisi. Ota vuoron. Vittu saatana, kun tää on niin kapeeta. Tästä varmaan puhelin nyt vastaan. iPhone 13 Pro. Mikä väri? Niin se löytyy, se pitäis lähdetään. Siellä on sininen ja vihreä. Sininen. Ai jaa. Se on läpi. Niin onkin. Sininen ja. Löytyy mitään muuta? Ei tarvi muuta. Sitten lähdetään tosiaan viemään sitä voittajalle iPhone 13 Pro. Jos haluatte muuten kaksi sähköpotkulautaa, että me arvotaan, niin vaaditaan 2000 latausta Deskin linkin kautta, latat hintavassa sovellus, niin laitetaan lisää arvontoja, joten käykää lataa siellä pieni juttu. Noin, sit me lähtään. Laita mun puhelinta. Sit lähti. Mennään vaan. Mennään puhelinta. Nähdään sit puhelimen parissa. Hän osaa. Miks toi lähe? Vaan pitkää. Ei se jaksaisi työntää sitä auki, mutta... Jou. Bam. Ja totta kai, ennen kuin vie puhelin, niin käydään vähän syömässä. Tää auki. Tää ikkuna kiinni. Ollaan nyt Ronin kamerassa viemässä... Mitä vittua? Nyt ollaan Ronin kamerassa viemässä puhelinta, kohta ollaan määrän päässä ja näinpäs päin. Nähdään siinä. No niin pojat. Nyt ollaan menossa viemään iPhone 13 Pro osoitteeseen. Ei kerro osoitetta. Mennään vaan. Tai kengästä se vähän. Kuvasta. Moikka, olemme oikeassa osoitteessa.
Mitä? Olemme oikeassa osoitteessa. Joo. Joo. Sulla ei käy mitsäkään. Se on 4,5 salissa, niin siinä. Kiitos. Joo, ei mitään. Kiitos, kiitos. Kiitos. Moro. Moikka. Eli chatti, jos haluat, me laitetaan uusi kaksi sähköpotkulautaa kesäksi arvontaan, niin käy latamassa Teskin kautta, linkin kautta, hintava sovellus, niin laitetaan uusi. Tarvitaan 2000 latausta, niin laitetaan uusi arvonta. Let's go. No niin, ja mitkä fiilikset? Joo, hyvä fiilikset. Käykää vaan lataa, sitten laitetaan kaksi kesäksi sähköpotkulautaa jakoon. 2000 latausta Teskin kautta, linkin kautta, niin laitetaan arvontaa, ei pystyy. Kyllä kelpaa kruisailla.